lupaa mulle. Okei, mä lupaan. Niko, missä sä oot? Sä oot mun poika. Etkä mikään rikollinen. Kuka? Miksi? Miten? On se Jape. Niin on. Onks tää Lefohalmeen poika? Tunnitse se vanhemman Halme. Mä otin sen kiinni. Mitä mä siitä tunnen? Mä oisin tehnyt mitä vaan sun eteen. Mitä vaan. Sä et oo kirjoittanut pitkään aikaan. Kertoo isistä ja pojista. Mihin isät poikiensa puolesta pystyykään. Jos sä saa tietää mitä tapahtuu, niin sä et joudu vankilaan. Sä joudut ruumishuoneelle. Onko olemassa joku raja, mikä yli ei voi mennä? Vai siirtyykö se raja koko ajan kauemmaksi? Jätä mun perhe rauhaan. Sä et tee tällaista. Mä yritin suojella meidän perhettä. Mä tein mitä täytyy tehdä. Me molemmat tehtiin. Thank you.